Otellaan vielä hetkonen ennen kuin starttaillaan. Kellopa meillä alkaa olla pykälässä, niin lähdetään liikkeelle. Näettehän te minun näytönjaon ihan normaalisti. Hyvä, yes. Eli lähdetään liikkeelle. Loput ilmoittautuneet näkee sitten tallenteelta tämän. Mutta tosiaan tervetuloa tutustumaan uuteen MyCashFlown ulkoasueditoriin. Eli tämän päivän webinaarissa meillä on tarkoituksena esitellä MyCashFlown uuden ulkoasueditorin sekä brändin rakentamisen parhaita käytäntöjä. Ja tämän päivän tarkoituksena on oppia, että mitä uusi ulkoasueditori mahdollistaa, sitten että miksi se brändi on niin kovin tärkeä myös siellä verkkokaupassa, ja sitten lopuksi saatte vielä ihan käytännön vinkkejä ulkoasun rakentamiseen. Sitten torstaina meillä on työpaja kello 10, ja siellä sitten pääsee rakentamaan ihan ohjatusti sitä verkkokaupan etusivua, ja siellä pystyy sitten enemmänkin kyselemään kysymyksiä juuri siitä omasta verkkokaupasta ja katsomaan asioita niin kohta kohdalta läpi. Mutta tosiaan tuo työpaja sitten, niin se sisältää vapaaehtoiset ennakkotehtävät ja niin ohjattua työskentelyä pienryhmässä. Ja sitten, että ketä me ollaan, niin minä olen Hannele Puuronen ja toimin MyCashFlowlla asiakkuuspäällikkönä, ja minun kanssa täällä tänään paikalla ja myöskin puhujana on Jenni Mustonen. Hän toimii asiakasmenestys- ja projektipalvelupäällikkönä, ja sitten meidän moderaattorina tänään toimii Susanna Talvitie, joka työskentelee meillä markkinointipäällikkönä. Sitten hieman meistä yrityksenä. Eli MyCashFlow on toiminut jo yli 18 vuotta, ja me alustalle on perustettu yli 7000 verkkokauppaa. Myyntiä on tehty 1,6 miljardin euron edestä, joten voidaan sanoa, että tiedämme, mitä menestyminen verkkokauppa-alalla vaatii. Ja sen vuoksi lähdettiin tätä webinaaria nyt tekemään, ja tämän päivän kulku on sitten tämänlainen. Eli ensimmäisenä vähän tietoa siitä uudesta ulkoasueditorista. Sitten toinen osa koostuu siitä, että käydään läpi vähän ulkoasun brändin ja brändivärien merkitystä. Sitten kolmanneksi käydään läpi bannerikuvien merkitystä, ja sitten saatte myös vähän ohjeita laadukkaisiin kuvakokoihin. Ja neljänneksi niin annetaan vähän käytännön työkaluvinkkejä ja käytetään siinä Canvaa. Ollaan todettu, että se Canva on kaikista niin kuin helppokäyttöisin ja monipuolisin työkalu suhkot kohtuullisella hinnoittelulla. Ja sitten lopuksi vielä niin rakennetaan ihan etusivu käytännössä case-esimerkkinä, ja sitten lopputuloksena, kun maalilippu häämöttää, niin sitten meillä on se torstain ulkoasueditori työpaja vielä edessä. Mutta joo, menestyvä verkkokauppa erottuu ulkoasullaan. Se on huomattu monessa tapauksessa. Ja tällä meidän uudella ulkoasueditorilla niin sä voit rakentaa sun kauppaa helposti, muokata etusivun rakennetta, luoda sisältöjä ja lisätä visuaalisia elementtejä sen sun oman brändin mukaisesti. Ja tämä ulkoasueditori on suunnattu nimenomaan käyttäjille. Ei tarvitse koodari olla osatakseen sitä käyttää. Että sä pystyt toteuttamaan niitä muutoksia helposti itse ilman mitään koodaustaitoja tai ulkopuolista apua. Ja tämän avulla myöskin kaupan etusivu on helppo pitää selkeänä ja myöskin ostamista helpottavana. Eli sä saat tosi helposti laitettua kaikki semmoiset, mitä asiakkaat mahdollisesti etsii, niin siihen verkkokaupan etusivulle näkyville. Ja se, että miksi nykyaikainen ja selkeä ulkoasu on verkkokaupalle tärkeä, niin ensivaikutelmahan syntyy sekunneissa, eli visuaalisesti miellyttävä ulkoasu, niin se lisää asiakkaiden puoleen luottamusta ja saa myöskin jatkamaan sen sivun selaamista. Lisäksi selkeys ja käytettävyys on
tärkeitä asioita verkkokaupassa, eli hyvin jäsennelty ulkoasu vähentää kognitiivista kuormaa ja käyttäjän ei tarvitse arvailla, vaan hän löytää sen, mitä etsii niin nopeasti. Ja sitten on tärkeää myöskin huomioida se mobiiliystävällisyys, eli yli puolet verkkokaupan käytöstä tapahtuu kuitenkin mobiililaitteilla. Ja sitten hieman tietoa tuosta uudesta ulkoasueditorista. Eli meillä MyCashFlowlla puhutaan niin kuin näistä verkkokauppojen ulkoasuista niin teemoina. Eli nyt sitten meillä on tämmöinen uusi teema Fluid 2.0 tuotu sinne verkkokauppojen hallintaan. Eli löytyy täältä teemat-osiosta. Ja tosiaan se teema on verkkokaupan valmis ulkoasukokonaisuus, joka määrittää sivujen ilmeet ja asettelun, kuten värit, fontit ja sisältöjen sijainnit. Ja nyt sitten se, että miksi kannattaa ottaa käyttöön se Fluid 2.0 teema, niin sitä kehitetään jatkuvasti. Ja meidän tavoitteena on tuoda myös muiden sivupohjien muokkaaminen sitten sinne niin kuin uuteen editoriin, eli jatkossa sitten toivottavasti saadaan myös tuotesivuja ja tuoteryhmäsivuja ja sisältösivuja muokattua tuon saman editorin avulla. Sitten tuossa oikealla puolella niin on nähtävillä näitä meidän valmistyylejä, eli kun sitä verkkokauppaa lähtee sitä ulkoasua rakentamaan, niin pääsee sitten valitsemaan näistä valmiista tyyleistä itselleen sopivanlaisen. Ja kun sen on valinnut, niin tänne vasemmalle puolelle tulee tämä meidän uusi editori, mistä pääsee sitten niin kuin personoimaan sen verkkokaupan ulkoasun, että pääsee lisäämään niitä bannerikuvia ja muokkaamaan tuoteryhmiä ja mainostettavia tuotteita ja lisäämään niin kuin haluamiaan kuvia ja tekstejä sinne etusivulle. Ja sitten vielä toinen juttu tärkeä, kun aloittaa sitä ulkoasun rakentamista, niin on valita tuo sopiva navigaatiomalli sinne omaan verkkokauppaan. Eli se navigaatiomalli voi olla joko pysty tai vaaka. Eli vaakatasossa menee tässä ylemmässä kuvassa ja pysty sitten tässä alemmassa kuvassa. Ja meidän suositus on, että jos niitä tuoteryhmiä on yli 7 tai 8, niin me suositellaan valitsemaan tämä pystynavigaatio. Ja niin kuin tavallaan se, että minkä verran sulla on niitä tuoteryhmiä, tai se, miten olet rakentanut sen tuoteryhmän rakenteen, niin se niin kuin tavallaan määrittää nyt tässä sitä, että kumpaan navigaation kannattaa, niin kuin, tai kumpi kannattaa valita. Ja sitten jos tämä tuottaa hankaluuksia, niin kannattaa myös hieman benchmarkata muita verkkokauppoja, semmoisia menestyneitä, että miten he on tämän ratkaissut. Että sitten jos tuntuu se vaaka, tuoteryhmärakenne esimerkiksi enemmän omalta, niin sitten voi miettiä sitä, että voisiko alatuoteryhmien avulla saada sitä päätuoteryhmien määrää hieman pienemmäksi ja sitä kautta voisi sitten sitä vaakamallia käyttää. Sitten mennään brändin näkyvyyteen verkkokaupassa. Eli kuten me kaikki tiedämme, niin brändihän ei ole vain logo, vaan se on myös tunnelma ja tunnelman luoja. Ja siihen myös sitten verkkokaupan ulkoasu vaikuttaa. Ja brändin avulla sä voit erottua kilpailijoista, eli tavallaan sen avulla susta tulee tunnistettava ja sä pystyt erottumaan markkinoilla, jossa kuitenkin ne tuotteet ja palvelut voi muuten olla aika samantyyppisiä. Brändin avulla voi rakentaa luottamusta ja sen avulla asiakas tunnistaa yrityksen luotettavaksi ja ammattimaiseksi. Brändin avulla sä voit kasvattaa sitä asiakasuskollisuutta ja se on ihan tutkittu juttu, että ihmiset sitoutuu paremmin ja helpommin brändeihin, joihin heillä on tunnepohjainen suhde. Ja sitten lopuksi tärkeä huomio, että kannattaa kasvattaa sitä oman brändin arvoa. Eli se kuitenkin se vahva brändi nostaa sitä koko yrityksen arvoa ja tekee myöskin sitä kautta tuotteista ja palveluista houkuttelevampia hintatasosta riippumatta. Sitten brändivärien merkityksestä. Eli nyt kun me sitä verkkokaupan ulkoasua rakennetaan, niin se on hyvin tärkeää, että meillä on siellä niin kuin tietyt värit valittu, mitä me siellä verkkokaupassa halutaan käyttää. Ja kun lähdetään miettimään sitä värimaailmaa, niin tietysti ihan ensin kannattaa miettiä se, että se verkkokaupan värimaailma täsmää niiden omien brändivärien kanssa. Ja tosiaan niin kuin, tavallaan se on tärkeää miettiä, että millaisia tunteita ja mielikuvia
haluaa sillä omalla brändillään ja verkkokaupalla asiakkaissa herättää. Ja hyvä ohjenuora on valita 1 tai 2 pääväriä ja sitten niihin tukivärit, joita voi käyttää johdonmukaisesti kaikissa kanavissa. Ja niiden värien avulla niin sä pystyt olemaan tunnistettava. Esimerkiksi asiakas pystyy niin värin perusteella jo ajattelemaan, että mistä brändistä voi olla kyse. Esimerkkeinä Coca-Colan punainen, Ikean sinikeltainen. Lisäksi väreillä on psykologista vaikutusta, eli ne herättää tunteita ja luo mielikuvia. Esimerkiksi sininen koetaan luotettavana, vihreä luonnonläheisenä ja punainen energisenä. Sitten niin kannattaa käyttää niitä värejä johdonmukaisesti, eli kun niitä värejä käytetään siellä verkkosivuilla, mainonnassa, pakkauksissa, sosiaalisessa mediassa niin yhdenmukaisesti, niin yritys pystyy rakentamaan sitä yhteistä brändi-identiteettiä. Ja sitten oikean värimaailman käyttö auttaa muutenkin erottumaan kilpailijoista ja jäämään asiakkaiden mieleen. Sitten bannereista ja bannerikuvista. Eli nyt kun lähdetään niitä bannerikuvia luomaan ja lataamaan sinne omaan verkkokauppaan, niin on tärkeää miettiä se, että minkä kokoisia kuvia sinne ladataan mihinkin käyttötarkoitukseen. Ja oikea kuvakoko on tärkeä sivuston nopeuden, mutta myöskin niiden bannerikuvien laadun vuoksi. Ja esimerkkejä, mitä tässä käytetään, niin on etusivun pääbanneri, mainosbannerit. Näytetään vähän eri vaihtoehtoja teille tuossa hetken kuluttua. Ja sitten myöskin luodaan uutiskirjebanneri tuossa yhdessä kanvassa hetken kuluttua. Mutta etusivu isosta bannerista ja noista bannerikuvista, niin siellä koko on maksimissaan 5 megatavua. Ja se ei ole ihan yksi yhteen noiden pikselimäärien kanssa, mitä ehkä on enemmän totuttu käyttämään ja miettimään, kun niitä kuvia luodaan. Mutta tässä on esimerkkejä hieman siitä, että minkä kokoisia kuvia voisi siellä käyttää, jotta niissä laatu pysyisi hyvänä. Ja sen takia myöskin käytämme sitten Canvaa, kun siellä on aika helppo siinä maksullisessa versiossa määrittää se kuvan koko niiden pikseleiden lisäksi. Ja me suositellaan, että käytetään aina JPG-tiedostoja sitten noissa bannerikuvissa. Sinne on mahdollista ladata myös PNG-tiedostoja, mutta no JPG toimii paremmin. Sitten tässä vielä muutama pikseli koko muistiin, miten voisi niitä hyödyntää. Eli banneriryhmän mainosbanneri, niin siellä minimi olisi 800 tai 1000 pikseliä tuolla pitkällä sivulla. Just noiden retiinanäyttöjenkin takia, että siellä laatu säilyy. Eli jos käyttää vaikka neliön muotoisia mainosbannereita, niin 1000 kertaa 1000 on hyvä koko semmoiselle niin mainosbannerikuvalle. Ja sitten uutiskirjeen nostobannerissa niin pitkä sivu olisi hyvä olla minimissään 2000 pikseliä, jotta siinä laatu säilyy. Ja sitten esimerkkinä voi tehdä vaikka 2000 pikseliä kertaa 1500 pikseliä koko sen kuvan. Ja suositellaan myös, ettei kuviin lisättäisi itse tekstejä, vaan tekstilisäykset tehtäisiin tuolla ulkoasueditorissa niiden skaalautuvuuden vuoksi. Eli jos niihin kuviin on itse lisätty tekstiä, niin ne voi sitten eri näytöillä vähän näyttää erilaiselta ja helposti voi leikkautua vaikka osaa tekstistä pois tai muuta. Niin sen takia kannattaa siellä editorin puolella ne tai tekstilisäykset kuviin tehdä. Ja nyt jos ei olisi Canva käytössä tai ei halua Canvaa käyttää, niin esimerkiksi myös Photoshop tai Affinity Studio on myös hyviä vaihtoehtoja sitten, missä voi niitä kuvakokoja muokata, mutta niitä emme tässä käy sen tarkemmin läpi. Sitten mennäänkin Canvaan. Näin. Näettekö te minun Canvan? Jos vaikka Jenni... No niin, jes, mahtavaa. Se siellä nyt sitten näkyy. Eli mä näytän tässä ihan kohta kohdalta vielä, että miten me voidaan lähteä niitä bannereita oikein kokoisena tällä Canvassa luomaan niin, että me pystytään ne sitten suoraan sinne verkkokauppaan lisäämään siellä uudessa editorissa. Eli nyt kun mulla on tämä Canva käytössä, niin valitaan täältä tämmöinen luo vasemmasta yläreunasta plussan kohdalta. Ja yleensä tähän tulee tämmöinen sinulle suositusnäkymä heti ensimmäisenä, niin täällä alhaalla löytyy tämmöinen mukautettu koko. Ja nyt kun me ollaan luomassa, mä haluan tuommoisen 2:1 kokoisen
bannerikuvan siihen tavallaan etusivun isoksi kuvaksi, niin laitetaan sinne leveydeksi sitten toi 2000 pikseliä kertaa 1000 pikseliä ja luodaan suunnittelumalli. Ja sittenhän me saadaan tänne ihan tämmöinen blankkovalkoinen sivu, mihin me voidaan lähteä sit sitä meidän haluamamme kuvaa rakentamaan. Ja nyt katsotaan täältä sitten, me ollaan tänne tuotu meidän brändivärit, mutta täältä pystyisi myös tähän ihan laittamaan noita hex-koodeja hashtagin avulla, että jos on tavallaan ne omat brändivärit sitä kautta tallessa, niin niitä voi täältä hakea, mutta tänne voi myös luoda nämä, niin valitaan meille mieluisa väri tänne, ja sitten me halutaan käyttää tätä kuvaa täällä meidän etusivulla. Ja nyt mä ajattelen, kun mä tätä kuvaa tässä rakennan, tässä on valmiiksi poistettu tausta tästä kuvasta, mutta katsotaan kohta myös sellaisia kuvia, missä sitä taustaa ei ole poistettu. Mutta mä ajattelen tässä nyt niin, että mä haluan sitten siellä ulkoasueditorin puolella niin tähän tuoda sitten sitä niin verkkokauppaan kuuluvaa brändin mukaista tekstiä, niin siksi jätän tähän vasemmalle tällaisen tyhjän tilan ja lisään tämän sitten tämän meidän mainoskuvan niin tähän oikealle puolelle. Ja nimetään tämä täältä nyt etusivun isoksi banneriksi. Ja sitten kun me lähdetään tämä täältä tallentamaan ja lataamaan, niin muistetaan muuttaa tiedostotyyppi JPG:ksi. Sitten meillä on täällä koko 2000 kertaa 1000. Ja nyt täällä maksullisessa versiossa, niin täällä on tämä rajoita tiedoston kokoa. Eli nyt meillä oli siellä se 5 megatavua rajana, niin laitetaan tähän nyt, kun nämä on kilotavoina, niin 4900, eli me pysytään silloin sen suositellun tiedostokoon niin kuin alapuolella. Niin muistetaan tehdä tämä niin kuin tiedoston koon rajoitus, ja sitten ladataan tämä kuva meille tänne. Ja näin meillä on valmiina etusivun iso banneri. Ja halutessamme nyt me voidaan sitten jatkossa aina täältä tehdä niin uusia etusivun bannereita tai lisää etusivun bannereita niin tätä kautta. Eli tämä pohja jää sulle nyt niin jatkokäyttöön tämän kokoisena. Tätä on helppo sitten jatkossa käyttää samaan tarkoitukseen, kun on tarvetta päivitellä sitä etusivun banneria. Mutta sitten lisäksi me halutaan tehdä nyt sitten noi etusivun mainosbannerit. Eli sekin onnistuu täältä. Ja nyt kun me halutaan tehdä noin 4 muotoisena, niin tehdään sillä, jotta siinä säilyy laatu, niin sillä suositellulla 1000 pikseliä kertaa 1000 pikseliä kuvakoolla. Ja nyt sitten mulla on täällä valokuvia, mistä mä haluan ne tehdä. On niin pystykuvia ja vaakakuvia. Niin tännekö mä lähden vetämään tätä kuvaa, niin sepä pomppaakin mulle tänne vieden tämän koko tilan. Mutta nyt mä pystyn täällä kanvassa sitä miettimään siinä neliön kohdassa tuplaklikkaamalla, että miten mä haluaisin sen kuvan asettuvan siihen neliöön. Eli näin meillä näkyy toi lippis kokonaan, mutta sitten jos mä haluaisin kuitenkin, että tuolla meillä näkyisi toi MyCashFlow-logo, niin sitten mä voisin tätä vielä tässä niin skaalata ja miettiä, että kumpi on parempi. Mutta mennään nyt tällä. Halutaan toi pää tänne kokonaan, se ei leikkaudu keltään pää irti, niin otetaan tämä. Ja täältä me tehdään myös samaa, että me muistetaan rajoittaa sitä tiedoston kokoa ja muuttaa sitten tiedostomuoto JPEGiksi ja tallennellaan kuva. Ja nyt kun meillä on siellä monta mainosbanneria käytössä, niin sitten me voidaan tuosta lisää sivu ja lisätään tänne seuraava kuva. Ja tässä mä joudun toki myös vähän miettimään sitä, että haluanko mä, että toi logo näkyy vai haluanko mä, että enemmän kasvoja näkyisi. Ja tämä on nyt mun mielestä parhain asettelu tähän, niin mä saan sen taas ladattua. Ja nyt, jotta mä pystyn rajoittaa sitä sivukokoa, kun mulla on tässä useampi bannerikuva valittuna, niin mä valitsen täältä pelkästään nyt tämän sivukakkosen ja muutan sen JPEGiksi ja muistan rajoittaa sen tiedostokoon oikean kokoiseksi, eli 4900 laitetaan tähänkin. Ja jos sulla olisi verkkokaupassa tosi paljon materiaalia ja sisältöä,
ja sulla on tavallaan tekee tiukkaa se, että kun jonkun verranhan siellä on niitä levytilarajoituksia, niin, niin tavallaan tämän avulla sä pystyt myöskin sitten sitä niin kuin kikkailemaan ja määrittämään, että toki niin kuin pienempiäkin kuvakokoja ja tiedostoja voi käyttää, jotta saa enemmän sitä levytilaa itselleen säästettyä sinne, mutta toki kannattaa niissä aina sit huomioida se, että se laatu pysyy kuitenkin riittävän hyvänä, että se kuva ei pikselöidy, koska se kuvien laatu aina sit suoraan korreloi kuitenkin sinne niin kuin semmoiseen asiakkaalle näkyvään luotettavuuteen. Näin. Nyt me ollaan kaikki neliönmuotoiset bannerikuvat ladattu. Sitten me käydään tekemässä vielä, otetaan täältä uudelleen vielä tämä luo, ja sitten luodaan toi uutiskirjeen tilauskohtaan niin bannerikuva. Eli laitetaan sinne, suositus oli se, että leveys olisi sen 2000 pikseliä vähintään, ja korkeudeksi se on sellainen bannerikuva, mikä skaalautuu tosi voimakkaasti eri näytöillä eri kokoiseksi. Niin tehdään siitä suhkot korkea kuitenkin, eli 2000 kertaa 1500 pikseliä. Näin. Tämä me muistetaan nyt täältä nimetäkin. Uutiskirjeen tilausbanneri. Näin. Ja täältä kans mä haluan käyttää tähän valmista valokuvaa, eli täältä lataukset osiosta niin valitaan tänne sopivan kokoinen kuva, ja tätäkin me pystytään nyt täällä tuplaklikkaamalla vähän säätämään, että miten me se halutaan, ja reunat myöskin tuosta kohdilleen. Näin. Ja tallennella, niin näin meillä on nyt sitten kasassa oikeastaan ne tärkeimmät bannerikuvat nimenomaan siihen etusivulle käytynä läpi. Eli nyt sitten seuraavaksi niin mä päästänkin Jennin meiltä ääneen, eli saat myös Jenni näytönjaon itsellesi ja lähdetään katsomaan case-esimerkin kautta, että miten rakennetaan etusivu käytännössä. Kiitos minun puolesta. Moikka kaikille. Mä oon tosiaan Jenni ja näytän nyt, miten editorilla rakennetaan tuo etusivu. Ylihuomisessa työpajassa sit syvennytään siihen hiukan tarkemmin, niin pääsette nyt kuitenkin näkemään, että miltä tämä editori näyttää ja miten se toimii. Editorin pääsee tosiaan sieltä teemat-sivun kautta tai sitten ulkoasuversiot ja sieltä muokkaa teemaa, niin teille aukeaa tämä editori. Ja tässä näkyy tämmöinen oletuspohja meillä valmiina, jota me sitten lähdetään muokkailemaan, ja tänne vasemmalle puolelle avautuu sitten tämä etusivujen elementti, mikä on nyt se uusi editorimalli, eli täällä on erilaisia elementtejä meillä oletuksena, jota voidaan muokata, ja tänne voidaan lisätä myös haluamiaan elementtejä, ja näitä voi raahata sitten haluamaan järjestykseen. Mutta me ehdotetaan tämmöistä oletuspohjaa, jota nyt sitten päästään muokkaamaan, niin aloitetaan tästä isosta bannerista. Täältä me päästään lisäämään uusi banneri suoraan, ja voidaan myös muokata vanhan sieltä sisällöt bannerit sivun kautta näitä bannereita, mutta lähdetään tästä muokkaamaan, ja tähän voi kirjoittaa bannerille nimen. Ja sitten me haetaan äsken Canvassa luotu banneri tänne. Ja banneritekstin pääsee tässä asettamaan. Mulla on tuolla valmiina mietittynä, mitä mä haluaisin tässä kertoa. Niin tuon tekstin tänne, ja tästä pystyy muokkaamaan vähän, että tämä olisi otsikko 1 ja sitten olisi tekstiä, ja tutustu valikoimaan. Sen haluaisin laittaa semmoiseksi painikkeeksi, niin luodaan siitä linkki. URL-kenttään nyt laittaisin haluaman osoitteen, mihin haluan asiakkaan siitä menemään. Laitan nyt tähän vaan tämmöinen etusivu, ja täältä kun me tallennetaan, niin me saadaan tänne näkyviin banneri, ja nyt me voidaan vähän lähteä muokkaamaan täällä vasemmassa valikossa tätä banneria. Ja ensin meillä on täällä, että jos meillä olisi useampi banneri, niin tästä voitaisiin vähän rajoittaa, montako banneria halutaan näyttää, onko
niiden järjestys manuaalinen vai satunnainen, vaihtuuko ne automaattisesti vai ei. Meillä on nyt tässä tämmöinen yksi banneri, niin nuota ei tarvi meidän muokata. Täältä taustan tummennus, jos halutaan vaalea tausta, niin nämä tekstit muuttuu automaattisesti tummennuksen mukaan. Ja samoin tuohon kuvaan tulee tuommoinen taustatummennus. Tässä tapauksessa en halua käyttää sitä, niin laitan sen nollaksi. Ja nyt mä haluaisin tätä painiketta hiukan muokata, niin täällä on tämmöinen, haluanko mä siitä normaalin painikkeen vai korostetun painikkeen. Nyt se jostain syystä muokkaanut, niin käyväs katsomassa tätä meidän linkkiä. Miksi se ei toimi? Katsotaan nyt. Meillä tapahtuu tässä nyt tämä hieno demo-efekti, niin palataan tuohon linkkiin hiukan myöhemmin. Mutta bannerin haluaisin kuitenkin olevan koko sivun levyinen, niin saan täältä laitettua 100% ton leveyden. Ja tekstin kokoa pystyisi tässä myös määrittelemään, tai että halutaanko se oleva ylhäällä tai alhaalla. Ja laitetaan tuohon keskelle. Me voidaan siirtyä nyt hiukan muokkaamaan tuota tekstiä. Täältä muokkaa bannereita, niin avautuu uusi välilehti. Ja täältä me löydetään meidän banneriin, niin me voidaan halutessaan esimerkiksi vaihtaa tätä väriä vaikka tuon väriseksi. Ja kokeillaan nyt täällä korjata meidän linkki, minkä takia se ei tuolla jostain syystä. Maalataan tekstiä, lisätään tänne. Noin ja tallennetaan. Voidaan hypätä takaisin tänne editoriin ja päivitän selaimen, niin tuo päivittyy. Ja nyt me saatiin tänne vähän väriä fonttiin ja myös tuo linkki. Se ei jostain syystä äsken toiminut. Niin täällä pystytään muokkaamaan tutustu valikoimaan linkkiä, että onko se normaali painike, eli jolloin linkin väriksi tulee tuolta väriasetuksista valittu väri. Voidaan kohta katsoa hieman niitä lisää, mutta jos laitetaan normaali painike, niin saadaan tuommoinen kiva valkoinen linkki tuohon. Ja nyt mun mielestä etusivun banneri on hyvä, niin annetaan sen olla sellainen ja siirrytään sitten seuraavaksi tänne banneriryhmiin. Ja näihin me luotiin siellä Canvassa bannerit, niin voidaan ne tänne lisätä. Voidaan tänne laittaa esimerkiksi asusteet ja valitaan sieltä meidän asustekuva ja teksti tonne ja tallennetaan. Niin me saadaan tänne tuommoinen banneri ja lisätään ensin kaikki 3 banneria tänne, niin voidaan sitten katsoa hiukan, että minkä näköisiä bannereita meille tulee sinne. Noin. Ja tehdään vielä 3. ja se oli hupparit. Laitetaan sinne. Yes. Nyt mulla on 3 banneria, jotka hiukan hassusti täällä skaalautuu. Täällä meillä on samanlaiset näkymät kuin äskeisessä asetuksessa. Niin muutetaan hiukan täällä. Kuvasuhde oli 1:1, mikä tehtiin siellä Canvassa. Ja taustan tummennusta halutaanko käyttää. Jos me ei käytetä tässä tapauksessa, niin teksti tulee mustana, jolloin se ei oikein erotu, niin haluan käyttää taustan tummennusta. Ja täältä sitten voidaan muokata, että näkyykö tuo teksti missä kohin. Esim. Tuolla ylös nyt sain ne nostettua. Ja bannerit saa myös linkitettyä haluamaan tuoteryhmään. Eli tänne pystyisi lisäämään halutun linkin bannerille, jolloin banneria klikkaamalla pääsee sitten tuoteryhmään tai jollekin sisältösivulle tai kampanjaan, mitkä sä haluat kannustaa tähän bannereiksi. Ja tämä olisi aika hyvä. Nyt nähdään, tässä on hyvin pyöreät reunat. Näitä me päästään muokkaamaan tuolta toisesta kohtaa, jotka voidaan sitten katsoa myöhemmin. Sitten meillä seuraavana
on tämmöinen oletuksena tuoteryhmät. Tuoteryhmät kohtaa voidaan valita halutut tuoteryhmät, mitä halutaan näyttää. Jos täältä valittaisiin nyt meidän tuoteryhmiä näkyville, niin voidaan tässä kohin myös näyttää näitä, tai me voidaan myös siirtää tämä kohta myöhemmin eri kohtaan. Nyt oletuksena tässä näkyy tuoteryhmien ensimmäisen tuotteen tuotekuva. Voi asettaa myös tuoteryhmän kuvan, jos me oltaisiin asetettu tuoteryhmälle joku fiiliskuva, mutta nyt tässä demokaupassa ei ole sitä tehty, niin laitetaan nyt, että näytetään tuotekuva tuossa ensimmäisenä. Ja nyt jos tästä suoraan halutaan tätä siirtää, niin voin nakata tämän vaikka tuonne vähän alemmas, että ei ole samanlaista toistoa. Niin nyt nähdään, että ne siirtyy tänne. Niin annetaan niiden vaikka olla siellä. Seuraavaksi tässä oletuksena on tämmöinen suosittelemme tuotekaruselli. Eli tähän tulee tuotteet, jotka on asetettu mainostettaviksi tuotteiksi kaupassa. Ja ne minä tuossa haluan näyttää, niin tämä on aika hyvä näin. Täältä me pystytään hiukan isontamaan esimerkiksi tuotteita tai sitten pienentämään tuota näkymää. Ja samoin sitten voitaisiin otsikkoa nimetä eri tavalla. Voi halutessaan näyttää jonkun tietyn tuoteryhmän tuotteet tai tuotemerkin tuotteet, kampanjan tuotteita. Mutta tämä on aika hyvä näin, niin mennään tällä. Sitten meillä seuraavaksi on täällä tämän bannerin teksti, eli voidaan tehdä ihan tekstibannereita tänne kauppaan. Ja täällä on samanlainen asetus, lisätään banneri. Ja tähän voisin kirjoittaa vaikka brändiesittely. Ja mä oon miettinyt valmiiksi tekstin, niin mä tuon sen tähän tuolta mun asetuksista. Ja täällä me voidaan hiukan muokata tekstiä, mutta tämäpä asettuu aika kivasti tähän, niin sitten me tallennetaan. Ja se tuli tähän näkyville, niin haluaisin, että on keskitetty, niin täältä tekstin tasauksesta saan sen keskitettyä ja tämäpä on aika kiva näin. No sitten meille tuli tänne tuoteryhmät, mikä siirrettiin, niin annetaan sen olla nyt siinä. Ajankohtaiset osio on sellainen, että jos kirjoittelet kauppaan uutisia, käytät sitä esimerkiksi blogina, tämän voisi vaikka nimetä blogiksi, niin tähän tulee automaattisesti sitten niitä uutisia, kun niitä on kauppaan kirjoitettu. Tässä meidän tapauksessa nyt on tyhjänä, koska ei olla demokauppaan niitä tehty, niin se on hyvä noin. Uutiskirjeen tilauslomakkeeseenhan me tehtiin se kuva, niin tänne voidaan samalla lailla lisätä se kuvabanneri. Käydään hakemassa se tuolta. Noin. Ja sitten jos me haluttaisiin siihen joku teksti, että miksi asiakkaan kannattaa tilata tämä uutiskirje, niin voidaan laittaa vaikka tuommoinen 10 euron porkkana sinne. Tallennetaan, niin se tulee aika nätisti tuohon. Ja tässä on samanlaisia muokkausmahdollisuuksia, että voidaan vähän isontaa tekstiä tässä. Tai taustan tummennusta käyttää. Ja muita esimerkiksi värejä, jos haluat vaikka vain yksi värisen uutiskirjetilauksen tai koko sivun levyisen uutiskirjeen tilauslomakkeen. Ja nyt jos tuntuu, esim. Tässä on nyt tämä blogiosio, että meillä ei ole blogeja, niin mä voin myös poistaa tämän täältä. Mä en haluakaan tätä nyt näyttää, niin sen saa näppärästi pois ja lisättyä myös halutessaan. Mä voisin lisätä tänne nyt esimerkiksi täältä uudet tuotteet tuotelistauksen. Se nakkaa sen tänne alas ja mä haluaisin nostaa sen tuohon uutiskirjeen yläpuolelle, niin viedään se tuohon kohtaan. Nyt siihen aika kivasti tulee kaupan uudet tuotteet. Tänne voidaan myös lisätä esimerkiksi kampanjatuotteita. Ja täältä, jos nyt meillä olisi joku tietty kampanja, vaikka joulukuun alet,
Niin tämä tuo tähän joulukuun alennuskampanjan tuotteet näkyviin. Ja täältä me voitaisiin vaikka joulukuun tarjoukset. Niin tämähän olisi aika kiva tällä tavalla. Ja nyt mä haluan taas sen nostaa eri kohtaa, vaikka tuonne ihan ylös ison bannerin alapuolelle, niin nyt se nakkas sen tänne joulukuun tarjoukset, eli heti siihen ison bannerin alas. Me voidaan lisätä tänne esimerkiksi myös uusi banneritekstiosio ja muokata sinne taas uusi tekstibanneri. Ja tänne voidaan antaa tuolla nimi noin. Ja näin voidaan tallentaa se, niin saadaan tämmöinen toinen tekstiosio tänne. Ja sitten mä voisin vähän katsoa, no mihin kohti mä haluan tämän sijoittaa, niin nostetaan sitä vaikka tuohon uutiskirjeen yläpuolelle, niin meillä on aika näppärästi täällä nyt etusivu rakennettu. Ja meillä löytyy myös täältä asetukset-osiosta sitten nämä värivalinnat. Eli jos me haluttaisiin hiukan värejä vaihtaa, niin täällä on esim. Korosteväri. Eli korosteväri on tämä painike, esim. Näkyy alennusprosentti tai lisää ostoskoripainike näkyy tällä värillä. Ja tämä on ihan ok, annetaan se olla tuolla tavalla. Mutta sitten jos mä haluaisin vaikka tämän alatunnisteen, eli footerin värin vaihtaa, niin mulla olisi täällä tämmöinen värikoodi kuin, laitetaan tonne tuo risuaita vielä, niin se tuo sen näppärästi tänne. Nyt se, jos päivitetään sivu, se ei päivitä sitä alatunnistetta. Otetaan uudestaan, mulla on nyt se koodi. Anteeksi, tuolla oli väriteema, eli meidän täytyy muuttaa tämä mukautettu. Sen takia se ei sitä vaihtanut. Eli nyt me voidaan täältä vaihtaa. Yes. Eli footeri voisi olla tuommoinen tumman vihreä, niin se muuttaa automaattisesti tekstit valkoiseksi. Niin tämä olisi aika kiva näin. Ja jos teillä on jotain omia värejä siellä, tosiaan brändivärejä, niin täällä pystyy esimerkiksi vaihtaa väriteema. Sävyyn laitetaan meidän brändin mukaiseksi. Ja tuosta vaikka sävyn voimakkuutta, niin nähdään, että tämä taustaväri nyt muokkautuu aika kivasti tuossa mukana. Niin me voidaan jättää se tommoseksi, että se ei ole täysin puhtaan valkoinen, vaan siellä on vähän tuommoista persikan sävyä. Täältä asetuksista pystyy myös meidän navigaatio muokkaamaan, mistä olikin puhetta, että voi valita sen ylänavigaation tai sitten tämmöisen sivunavigaation. Mä voisin muuttaa tämän tämmöiseksi tiiviiksi, eli logo pomppasi tänne vasempaan reunaan ja sitten meillä on nämä meidän tuoteryhmät, niin tämä näyttää aika kivalta. Tyyliasetuksista päästään sitten hieman muokkaamaan näitä reunan pyöristyksiä. Eli täällä elää sitten, jos halutaan vaikka ihan terävät reunat, niin näiden tuotekuvien reunat muuttuu teräväksi. Pistetään vähän sinne pyöreyttä. Samoin nuo toimintapainikkeet voidaan esimerkiksi laittaa, näkyykö meillä täällä tuolla. Voidaan laittaa esimerkiksi ihan pyöreäksi tai sitten 4 mallisia. Täällä on tämmöisiä asetuksia. Ja fontit löytyy täältä meiltä. Voit valita oman fontin, jos haluat vaihtaa. Mä voisin laittaa tuohon meidän brändin mukaisen fontin näkyville otsikkoihin ja sitten vaikka leipätekstiin myös. Voisin täältä valita jonkun eri fontin. Mennään näillä. Niin saa pikkasen tuotua sitä omaa ilmettä sinne kauppaan. Asetuksista löytyy myös tuoteryhmä, tuotelista, tuotesivuasetuksia, eli pääsee hiukan niitä muokkaamaan täältä. Voidaan ottaa myös toivelistat käyttöön, eli tänne ilmestyy tämmöinen pikku sydän, mistä asiakas pääsee laittaa tuotteen toivelistalle.
Tuotelista-asetukset vaikuttaa myös näihin etusivulla oleviin tuotelistauksiin. Täältä me voidaan vaihtaa tätä tuotelista näkymää. Täällä on muutama eri vaihtoehto, mitä ollaan valittu. Voitaisiin laittaa vaikka tämmöinen, että ne kaikki tekstit ja kaikki on tässä valkoisessa laatikossa. Tuotekuvan kuvasuhde annetaan olla 4. Ja sitten jos täältä haluttaisiin näyttää saatavuus, vertailuhintaa, niin tämmöisiä asetuksia pääsee täältä muokkaamaan. Meillä on myös tämmöinen maksut ja toimitustapakuvakkeet asetus. Tämän kautta sä pääset asettamaan maksutapa- ja toimitustapakuvakkeet tänne footeriin. Tänne mä voisin laittaa, että meidän kaupassa voi näillä maksutavoilla maksaa, niin tämä herättää asiakkaalle luottamusta, kun hän näkee suoraan, että mitä maksutapoja täällä kaupassa on käytössä ja millä toimitustavoilla hän saa tilaukset itselleen tilattua. Nämä voi asettaa moniväriseksi tai yksiväriseksi. Tässä tapauksessa voisi olla ihan hauska nuo moniväriset tuosta tuolla tavalla. Meillä alkaisi olla etusivu aika kivan näköinen. Me voitaisiin mennä tällä eteenpäin ja tallentaa tämä. Ja tosiaan, jos haluaa lisätä myöhemmin elementtejä, niin se onnistuu täällä etusivun asetuksista tosi näppärästi. Meillä on sitten tosiaan myös, että jos tuntuu, että ei itsellä ole aikaa tehdä etusivua tai haluaa tehdä visuaalisen suunnittelijan kanssa laajemman projektin, niin me tehdään myös kevytbrändäyksiä ja muita erilaisia freesausprojekteja. Niin jos kiinnostuit näistä, niin ota vaan yhteyttä. Tuossa näkyy mun yhteystiedot, niin voidaan jutella niistä sitten lisää. Kiitos, että olit mukana. Lisää resursseja verkkokaupan kehittämiseen löydät verkkosivuiltamme mycashflow.fi.